No niin, morjesta vaan kaikille. Morjens. Täällä on Rasmus ja Lauri Konkarista Riisitunturin juurella ja tänään olisi vähän tarkoitus katsoa minkälaisia lumimajoitteita on ja ehkä mahdollisesti nukkuksilla sellaisessa. Ihan näin alkuun, niin mikä ylipäänsä, miten sä määrittelisit lumimajoitteen? Hyvä kysymys. Se on lumesta tavalla tai toisella rakennettu majoite. Eli niitä on ihan laidasta laitaa. On sellaisia, mitkä on itse asiassa aika mukavia. Ja sitten on sellaisia, mitkä on ihan puhtaasti hätämajoitteita. Et riippuu tosi paljon käyttötarkoituksesta, että minkälaisia rakennetaan. Onko jotain niin kuin erityyppisiä selkeästi? No yleisimmät, mitä ihmiset tietää ehkä, niin puhutaan lumiluolasta. Ja se kuuluu just siihen vähän niin kuin luksusversioon. Et sen kaivaminen kestää useampia tunteja. Riippuu vähän minkä kokosta ja laista kaivaa. Ja niitä on ihan lähtien seisomakorkeuksista, missä on sivuilla mukavat nukkumapaikat. Ja sitten on enemmän sellaisia sotilastyylisiä, mihin ryömitään sisään ja ei ole välttämättä niin luksusta. Mutta ne on sitten niinku siitä hienommasta päästä. Sitten jos sieltä toisesta päästä miettii, niin on hätämajoitteina puhutaan esimerkiksi lumikiepistä, missä tehdään yhdelle ihmiselle yleensä ihan vaan sellainen, mihin pääsee pujahtamaan sisään. Okay. Ja sitten on vielä sellaisia, missä käytetään esimerkiksi telttakangasta apuna. Voi tehdä tällaisia isompia hätäsuojia, telttakangas ja vähän suksia siihen vahvikkeeksi. Ja mitäs me meinattiin tänään väsätä? Me tehdään tänään lumikammi. Ja se on siitä kiva, että se ei vaadi itse asiassa kauhean syvää lunta. Et tosi moni niin kuin lumiluola, niin sanotaan nyrkkisääntönä pitäisi olla 3 metriä syvä ja vähintään 3 metriä pitkä se, mihin sitä rupeaa kaivaa. Mutta kammi on siitä kiva, että täällä on ihan riittävästi lunta, mutta vaikka tässä olisi vaan semmonen 30-40 senttiä, niin kunhan sitä on sen verran, että siitä saa kasattua ison kasan, niin se on hyvä. Paljon täällä on tällä hetkellä? Mä luulen, että täällä on tällä hetkellä lumen syvyys on siinä metrin paikkeilla. Et parhaimmillaan on ollut 1,5 ja vähimmillään ehkä sellaista 80. Okei. Mikäs tuossa on kammissa on se perusperiaate? Miten se toimii niin sanotusti? Joo, se rakentaminen, kun tarkoitat. Niin, tai se rakenne itsessään ja rakentaminenkin käytännössä. Joo, eli kammi on käytännössä se on tällainen kupolinmallinen. Ja se on kupolinmallinen kasa lunta, mihin koverretaan sisään holviperiaatteella se sisäosa niin, että se holvimuoto vähän vahvistaa sitä. Ja sinne ei tule kauhean luksusmajoite, että sinne mahtuu 2 nukkumaan. Toki koko voi tehdä vähän isommaksi, sit mahtuu ehkä enemmän, mutta rakentaminen itsessään on yksinkertaista, joskin pikkasen aikaa vievää. Eli siihen kasataan iso kasa lunta. Vähän lumenlaadusta riippuen, jos on ihan suojalunta, niin sitten ei tarvii välttämättä seuraavaa vaihetta, mutta yleensä ottaen, kun sitä tehdään pakkaslumesta, niin annetaan sellainen 2-3 tuntia kiteytyä. Eli sieltä kuuluukin, se humahtelee vähän, se tiivistyy se lumi käytännössä. Ja sitten kun ollaan sitä mieltä, että se on valmis, että se on nyt riittävän tiivis, niin sitten ruvetaan kovertamaan sinne sisään. Ja sinne koverrataan. Käytännössä käydään tuossa varmaan vaiheittain sitten myöhemmin läpi, mutta koverretaan sinne holvi sinne sisään ja tehdään makuupaikat ja that's it. Okei. Mä luulen, että me ruvetaan hommiin ja katsotaan sitten tässä jonkun ajan päästä uudestaan, miltä näyttää. Yes. Kammista tulee sellainen, että sinne mahtuu tosiaan sisään just nukkumaan. Niin mä aloitan itse yleensä sillä, että mä merkkaan siihen, lasken, että minkä verran tarvitaan tilaa. Merkkaan siihen 2 nukkumapaikkaa, ehkä kävelykäytävä väliin, jos haluaa sellaisen luksuksen, että on omat puolet. Ja sit katon siitä ympäriltä, että minkä verran tarvitaan minkä kokoinen kasa. Ja merkataan kasan reunat ja sit ruvetaan kasaamaan. Okei, ei muuta kuin hommiin. Lähdetään hommiin. Mitä luokkaa noin niin kuin metrimääräisesti sä lähtet? No nukkumapaikka 2 metriä, ehkä 2,20 ja sit siihen lumireunat päälle. Tästä tulee sellainen noin 30-40 senttiä paksu pitäisi saada siitä holvirakenteesta loppujen lopuksi. Eli siitä kun rupeaa laskemaan, niin se on semmonen karkeasti kun heitetään niin halkasijaltaan sellainen 3,5 varmaan metriä. Noniin. Eli merkataan tähän nukkumapaikat. Mulla on 2 50 sukset, niin ne on vähän reilut, mutta tohon tulee nukkumapaikka pituussuunnassa.
Ja sellainen aika luksus, toi on varmaan sellainen 60 senttiä, mitä tollanen makualustakin nyt on. Sitten siihen vedetään kävelykäytävä väliin, ton verran. Ja tähän tulisi sitten toisen kaverin nukkumapaikka näin. Taas 60 senttiä. Noin. Ja sitten kun ruvetaan laskee, tästä periaatteessa 30-40 senttiä pitäisi olla se holvin reuna. Ja nää kannattaa tehdä siinä mielessä pikkasen reiluksi, että koska se lähtee kaartumaan heti, niin se vähän syö sitä tilaa sieltä. Niin otetaan sellainen pikkainen varoetäisyys vielä. Ja tähän tulisi sitten, tosta voidaan katsoa 30-40 senttiä. Noin, tossa menisi kasan reuna. Ja sitten otetaan sieltä karkeasti. Lähdetään tekemään tommosta kasaa. Sama täältä. Mites, onks näistä ihan törkeen kylmiä, jos nää on lumen sisällä käytännössä? Joo, ja lumihan eristää itse aika hyvin. Eli täällä on aika lämmin tulee tuolla sisällä. Et sanotaan, en osaa suoraan nyrkkisääntöä sanoa, mutta kun kaivetaan oikealla tavalla ilmalukko siihen, niin se tai kylmälukko, niin se kyllä se varmaan -20 saattaa pysyä siinä parissa pakkasasteessa. Parhaimmillaan jos on pari nukkuja ja pieni tila, niin voisi mennä plussalle tai nollaankin siinä. Se on itse asiassa aika lämmin nukuttava ja todella lämmin kaivettava. No niin. Nyt kun siinä on muoto tehty, niin mitäs sitten? Joo, eli sitten seuraava homma, niin tehdään todella iso kasa. No niin. Se on sen jälkeen aika yksinkertaista. Eli mä tuun pois täältä häiritsemästä ja meillä on siinä, meidän pitäisi tehdä ton kokoinen kasa. Ja nyt sit riippuu, meillä on se hyvä puoli, että kun täällä on nyt se yli metri lunta, niin me saadaan tästä aika luksus, vaikka me ei tehdä kauhean korkeata kasaa. Mutta normaalisti niin se saa se kasa ymmärrettävästi niin olla sellainen kyllä niin kuin miestä korkeampi mielellään, etenkin ennen kuin se lähtee siitä tiivistymään, jos ihan pakkaslumesta tekee. Niin koska muuten siinä käy niin, että siitä tulee tosi matala sieltä sisältä ja se ei ole sitten taas niin mukavaa. Tää on vähän sellaista tasapainoilua mukavuuden ja niin kuin nukkumismukavuuden ja kasaamismukavuuden välillä. No niin, ensimmäinen lapion kuopasu sitten, niin Joo, saadaan tästä se lähtee. Meidän hautakammio valmiiksi joku päivä. Varmaan helpompi pikkuhiljaa. Tossa uskaltaa tuossa kuopassa seistä jo ilman suksiakin, niin helpompi heitellä siinä. Mitäs toi varustus, mikä sulla on päällä? Joo, niin? nyt just olin sanomassa, eli niin kuin sanoin, niin tää on tosi lämmintä touhua. Ihan kasaamisessakin tulee kuuma, puhumattakaan sit kun mennään sisään sinne kammiin kovertamaan, niin tää on melkein sellaista teepaita hommaa siellä sisällä. Et mä kevennän tässä vaiheessa varustusta ihan huomattavasti ja sit jatketaan. Hyvä.